Hurhusana shitpostaan, että sä teet tämmösiä syöntivideoita. Niin, mulla on oikeus puhua ruokasuussa, koska mulla on enemmän tilaajia. Tämä on kysymysvastausvideo, jossa minä vastaan teidän kysymyksiin. Mä tarvin kontenttia, eli jätä pari kivaa kommenttia, joihin vastaan vaikka muuten vaan hurrin kuenaa. No niin, tervetuloa kysymysvastausvideon. Minä olen Hurhur ja mä pyysin näitä kysymyksiä Instagramissa ja ainoana kriteerinä oli se, että ei saa kysyä MP-kysymyksiä. Joten ei muuta kuin lähetä tsekkailemaan. MP-kermavaahto. Okei, seuraava kysymys. MP-makkaraperunat. No niin, seuraava. MP-Fortnite. Kadutko vetoa, johon lähdit? Joo. Onko Jusu sun oikee veli? Joo. Maistuuko pekon? Joo. Ootko huola? Joo. Montako sormea sinulla on? Joo. Saako sulle piirtää fanart? Tappaisitko Jusun oksien velehova? Voisitko ajaa partasi? En. Mikä on sellainen leffa, josta pidit paljon? Super Marsu. Siinä on ihan uskomattomat erikoistehosteet ja CGI. Ja siinä on oikeesti aika koskettava se tarina. Eiku, olikohan? Mä en oo ihan varma, mitä siinä tapahtuu, mutta se on oikeesti hyvä. Kumpi tuli ensin, sos vai tubettajajuorut? Tää on vähän niinku kumpi tuli ensin, muna vai kana, mut muna ja kanan tilalla on PUBG ja Fortnite. Eli tää on ihan selvä peli, eli tottakai sos. Missä elokuvassa ääni näyttelisit, jos saisit päättää? Super Marsu 2. Oletko ikinä aikonut ottaa tatuointia tai lävistystä tai vaikka väritä hiuksia? En. Totta kai, noin kaikki on käynyt mielessä, mut tällä hetkellä en. Ei sitä ikinä tiedä, ehkä mä joskus otan tatuoinnin tai en mä tiedä. Ehkä joskus. Mitä sä käytät, kun oot niin iloinen sun videossa? Vettä. Ootko ikinä maistanut päihdetyä? No siis itse asiassa mullahan, tässä oikeestihan mulla ei täällä vettä. Siis tää on oikeesti puhasta alkoholia. Mut ei tunnu missään, kun mä oon tämmönen pummi. Ai niin, en mä ookaan enää. Hurhur, onks naisille sun mielestä paremmat tiskaustaidot vai persoona? Persoona. Mut tottakai jotkut on parempia tiskaamaan. Mikä on sun lempimeemi? Mulla ei oo mitään yhtä tiettyä lempparia, mut mulla on 5 lempimeemiä. Ne on tässä. Miksi et värjää sun hiuksia siniseksi? Sen takia, että joku toinen tubettaja saattaisi matkia mua ja värjätä itsekin siniseksi. Ja sen takia mä saattaisin saada vihaa, että mä olisin matkinut sitä, vaikka todellisuudessa se olisi matkinut mua. Eli mä haluan olla kiltti kaikille, että kukaan ei saa vihaa. Joo. Millä ohjelmalla editoit videoitasi? Mä editoin Adobe Premierellä ja sit joskus saatan käyttää After Effectsia, mutta yleensä Premierellä. Mitä tarkoittaa hurhur? Mä en tiennyt, mitä hurhur tarkoittaa, mut sit mä kävin kattoo Urbaanista sanakirjasta ja siellä luki, että suomalainen YouTubettaja, jota katsotaan todella alhainen määrä, yleensä yrittää saada maineen tekemällä biisejä, luulee olevansa hauska, mutta ei ole. Montako tuntia teet usein videota? Se riippuu tosi paljon videosta. Et esimerkiksi sossit, niin niissä menee helposti 7 tai 8 tuntia. Mutta nyt vaikka tää video, niin tässä menee varmaan tunti tai puolitoista, en tiedä. Riippuu tosi paljon videosta. Kumpi voittaa, sinä vai Simo? Mä en tiedä. Mitä mieltä oot Ronnie Backin lapsen nimestä? Onko Ronin lapsi? Swag Baby on oikeastaan... Mä oon vähän kateellinen Ronille. Et jos Roni joskus haluaa, niin mä voin kyllä adoptoida Swag Babyn ihan milloin vaan. Et tota... Roni... Ring pomei. Deatan uusi biisi MP. MP-kysymys, mut okei, tää on sen verran hyvä, että mä voin vastata tähän. Deatan uusi biisi oli mun mielestä paljon parempi kuin se ensimmäinen. Et tota, jos eka biisi oli tässä, niin tää kakkosbiisi oli ainakin tässä. Et mä toivon kovasti, että Deatan kolmosbiisi on sitten jossain täällä. Et mulla on kovat odotukset Deatan seuraavasta biisistä. Mut joo, ei oo semmonen biisi, mitä mä ite niinku kuuntelisin, mut oikeesti oli... Se oli jo hyvä biisi. Mä voin sanoa, että se oli oikeesti hyvä biisi.
Ja tää ei ollut maksettu mainos, vaikka Dieta mainostikin sossia siinä. Miksi väität, että Miska matkii sua, vaikka sä matkit kaikkia muita? Mä en matki ketään. Milloin tapaat itses? Nyt. Mä tarvin kontenttia, eli jätä pari kivaa kommenttia, joihin vastaan vaikka muuten vaan hurrin kuennaa. Jätä kysymys seuraavaan videota varten!